Onks mä tää? Sä oot Luigi, mä oon Mario. Ja miten nää toi? Älä koske kameraan, please. Älä koske kameraan. I'm gonna fucking hurl. Koske siihen kameraan nyt. Mikä toi on? Ei, pidä se kamera sussa. Pidä se kamera sussa. Onko se pelannut ennen Super Mario 64? Joo, siis joskus kauan sitten. Joo, siis mullakin on niinku aivan uskomattoman kauan aikaa sitten mä oon pelannut tätä viimeksi. Silloin Berliinin muuli murtus silloin. Muuli. Muuli. Se oli silleen, ai vittu! Se oli pystyisikö tässä kiipeen puihin? Joo, pystyy. Tai no itseasiassa mä en kiipeä puuhun, mä kiipeen tähän näkymättömän naruun, mikä on sen puun vieressä. Oh, Luigi! It feels so good in my anus! Hui saatana! Mennään tähän. Eikö se pitäisi saada? Eikö niin, hakkaa se taltta paskaksi. Mä hakkaan se taltti. Hei, yritä. You have one job. Oh my god. Voiks tää nyt? Noin, kiitos. Miten tää meni? Näin. Tuli sit meidän kaveri nyt. Jesus! Me saatiin tähti! Äkki. Fuck, mä en osunut siihen. Ei me yletetä siihen, fuck. Here we go! Mä ryömin täällä. Missä mun kontaktilissit on? Ei perkele, johonkin tähden. Missä mun Luigi on? Luigi, tuu tänne! Ei veli, hyvä. Anna katso sun peräpukamat. Luigi, mulla... Mitä sä haluat? Mulla on sun lahja. Ota minun lahja vastaan. Vittu siinä niin! Ota sun lahja sitten! No! Mä muistan, kun mä olin nuori, niin mä halusin tän pelin niinku niin paljon, että mä rupesin itkemään. Mä olin pelannut jossain mun mutsin kaverin muksun saatanaan Nintendo 64. Joo. Niinku tyyliin tätä ekaa kenttää, ja mä olin silleen, että mun on pakko vittu saada tän peli, tää on paras peli ikinä. Ne. Sitten mä en ikinä saanut sitä. Mä uhkailin, mä rupeen säästämään viikurahoja, sit mä saan tän konsolin. Sitten mä en ikinä tehnyt sitä. Niin, et niin, sä et saanut sitä, ja sit sä menit sun auton kotiin. Vitsi oli siis se, että se tapahtui eilen. Mä oon vittu visu, mä oon vittu hasu. Mun oma YouTube-kanava, mä teen siinä hasu videoit, on hasu rants. Vittu. Mut tosiaan alas, tuu auttaa mua. Mennään hakee toi. Tästä kun ottaa tarpeeksi vauhtia. Okei, mä tuun peräs. Eli juostaan tohon suuntaan. Ootsä valmis vittu? Ootsä valmis? Joo! Pump it up baby! Pump it up! Alright! Käsi kädessä, viime hetkellä sit hyppy. Ja. Unelmien hyppy. Kyllä. 3, 2, 1. Nyt vittu mennä vittu! Nyt vitusti! Loistava kuvakulma. You fucking want me! Oh god, you're in! Viimeinkin olet sisällä nimittäin. Hui vittu, mä katsoin, mä putoon alas. Ja me voitettiin... Tuolla on tähti! Otetaan, tuu mun päälle. Ja hyppää se takaperin hyppyyn. Odota, mä koitan. Siis mä tuun tän päälle. No jos, ei, itse asiassa sä oot pidempi. Mä menen sun päälle, höpsö. No mitä? Me tarvitaan... Miksi ei sitä kiinnostanut sinä? No miksi sä menet tolleen, kun tästäkin pääsee? Oh fuck! Mitä voit mennä tästä tänne? Sinä niinku teoriassa. Mä pysyn nyt paikallaan, koska sä leikit sen vitun kameran kanssa koko ajan. Anteeksi. No niin, mene sen ohi nyt. Enkä mä häiritse mitään. No, ehkä hiukan. Tänne se on. Odota. Sweetie Swoody, I'm coming for that booty! Mä hoidan. Et sä nyt hoitanut sitä ollenkaan. No tää kontrolloi ku anaalivit. Kuvittele sitä kontrollia. Kato tuota valikkaa tuolta. Se on vammanen ja vihane. Climbing is easy when I... Hetkinen, siinä sanottiin jotain siitä. Up to do a handstand. Tota mä hain. Okei, odota. Pystytkö sä painaa ylöspäin? Mä painan ylöspäin koko ajan. Mikä näistä nappuloista ei oikein tee mitään. Ups, sori. Okei. No. Anna mun nyt kaikki kestää, vittu! Voiks tää nyt... No niinpä! Voiks tää nyt lopettaa siis se... Tiedätkö mitä Nesretku sanois? Vittu seinä runkkari!
Ai! Nyt rupee! No joo, en mä sitä kameraa... Noni, anna kun mä näytän. En mä ketin... Oli, kato. Amitabbi! Fisu. Mitä? Mä en tätä hirveen usein sano. Mut... Sä oot jumala. Apua. Samanlainen ääni kuuluu, kun meitsi on... Oh, come on! Hyvin menee. Yritätkö sä nyt tulla siellä? Vittu! Mä yritän. Mä oon kiitti. Ai, kiitti itselläs vittu. Mä olisin päässyt sen platformin päälle. No mitä? Mennään yks kerralla! Sä emeet! Mä tiedän miks et mä... En mä sit tiedä miks mä huudan sulle vittu siitä, että kontrollit on niin ribals. Tää on siis se liuku, mä en painannu mitään! Tää on joku vessapaperilla hyppis. Siis kun se on käytetty, ei mä älä nyt katse pommi! Okei, nyt iisisti. Ihan fine. Mä sanoin iisisti! Mitä sä meinaat saada ton? Toi tää on helppo. Ja jos mä katon tän nyt distanssii, lasketaan vektorit, lasketaan peenikset, lasketaan 1, 2, 3. Mamma mia! Tänne. Ei vit, minä soitan harmonikkaa, persessä on... mä muistan, että mä joskus pelannut tätä lapsena. Snowslide. Nyt kun mä saan tästä kamera käännettyä vaan ympäri, niin kiitos. Snowslide. Tuu. 3, 2, 1, mennään. Oh my god, tää kamera on muuten kamera. Aivan vitu hirveä. Kamera! Still alive, no se kamera vaan kusee. Siis tämä tarkoitan. Pidy. Turpakin. Pidy. Minä soitan persen nikko. Älä vittu mene vielä! Ei! Stop! Meitsi vetää. Hoida sä sitten. Jos sä mukaan niin hyvin osaat. Well done. Minä soitan pallitikkaa, ihmiset on masturboimassa. Juksasin! Älä! Mihin mä nyt menin? Mennä on mua! Anna mulle se kamera! No anna mulle! Mä hoidan tämän Okei, hoida sä homma. Ei me oisi onnistu samaan aikaan, tiedä, ymmärräks sä? Ime mulkku, kyllä se onnistuu. Sä voit panna eteenpäin, että se menee kovempaa. No sä voit panna eteenpäin, vittu, et me... Ei! Älä nyt vittu mes! Odota. Mä menen 2 messää sit. Okei. Noi, okei. Sun vuoro. Mikä? Lopeta! Mikä? Lopeta! Eipä tei! Painat koko ajan taaksepäin. Koko ajan taaksepäin. Okei. Siis koitetaan vaan pysyä tälleen, okei? Okay? Joo. Mikä? Kamera! Käännä. Kameraa käännä, älä itse käännä. Mä tein näin, liukumäkin käännä tätä! Apua! Ottakaa nyt vittu! Mä oon Lonnie. Ei! Ei! Miten meni noin niinku omasta? Lärmi umpeen nyt ja yritä! Wow. Ota se! Tää oli jo vitun liukaa, sä olet launaa!
oikeesti itse. Me mennään nyt sinne ihan alas. Itse asiassa tässä on, tässä on tota nopeus tästä mennä tota. Oho! Nimenomaan, MLG! Siinä oli kyllä aika vittu speedrun. Lärvi kiinni vittu. No mennään nyt täältä. Nyt mä muistan mistä mentiin, mutta ei sillä ole väliä, kun sä hyppäsit sinne alas taas. En mä tee mitään, mä en koske mihinkään. Aha! Aa! Sä täytyy hakea mulle se tota se hissi. Noniin. Noniin, päästä irti kamerasta. Ota kamera. Noniin, Rauski hyppää ja pelastaa päivä. Oh my god. Ei vittu, mene ilman mua! Swear to god, Luigi, I'm gonna kill you! Aha, kiitos. Mennään samaan aikaan. Aijaa! Nice, nice, nice. Mä en osu yhteenkään. Mä en osu... Päästin pelin läpi. Yes! Jizz! On... Oh shit. Älä nyt... Wow! Ja ota kamera, paina nappulaa. Me turvaa, sit mä haen sen. Anteeks. Voiks olla hiljaa, hei? Sä häirit sit mua. Mä en puhu sulle enää. Se oli ihan puhdas vahinko. Mä en tehny mitään. No jää sä tähän, niin mä hoidan. Voiks sä nyt yrittää edes? Voiks sä yrittää? Kaveri on suora, suora saatanan tie ja se putoaa. Mitä? Ota sä toi. Okei. Okay. Tuo! Toi liukas. Nyt oikeesti pysy tsemppaa vähän. EI! Aha, okei, okay, joo. Song! Sitä rupee käymään vaan tämmönen niinku rikinäinen saatanan kasetti. Vittu toi kova onas mut! Äkänen sähköpallavit. Okei, okay, nyt mä kon... Ai tossa oli yks! Jolo! Hei, kuka on Mario 64 vittu mestari? Kuka se on? Onks se... Niin kuka se oli? Voiko se kertoa mua, ketä oli se? Voisiks se nyt oikeesti? Sä se koko ajan feilaa täällä. Pissu. Ja nyt me pitäis päästä siitä. Miksi sä oot noin innokas? Siis kyllä mä nyt hyppyy, jos... Niin. Miten sä voit hypätä? No emme jaksa tulla sinne, hoida sä. Ei vittu, tää alkaa rasauttaa nyt jo. Älä vaan. Voinko sä hypätä? Aloita nyt! Ja niin, seuraavana aamuna. Okei. Noni, noni, nyt. Mä. Mitä tapahtuu? Mä en pelata enää. 20 saatu. Eikö se oo peli läpi jo siinä vaiheessa? Joo, eikö mun mielestä peli on läpi? Mun mielestä ainakin on otan peli läpi. Joo. Jos me jatketaan joskus toista tätä. Joo. Munailua. Oh! Hyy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